Unelma, se on lantalaisen unelma. On kuin vasakorva merkintä, välttäväistä mutta herkintä. Poromiehen suunnelma, sitä sydämen ja mustelma. Mut ei voida sitä tehossa, se kun tuntuu koko kehossa. Maailman nainen totumasi, jotta nyt haaveista suurena hälettä totta. Maailmalla kulkeva vaikka saa, sillä monta suta moiskauttaa. Muistokin niistä jää tunturin tuulen, kun huulessa painassa poromien huulet. Hevon tule tähditä täysin kuu, ruskoppukoin ilmautuu. Poromiehen suudelma, se on lantalaisen unelma. On kuin vasakorva merkintä, päättäväistä mutta herkintä. Poromiehen suudelma, sitä sydämen ja mustelma. Mut ei voida sitä tehossa, se kun tuntuu koko kehossa. Maailma muuttuu ja Eurooppa yhtyy ja kohta jo Brysseli sanelemaan ryhtyy, että poromieskin nyt antaa saa ainoassa poskisuudelmaa. Poromiehen suudelma, se on lantalaisen unelma. On kuin vasakorva merkintä, päättävästä mutta herkintä. Poromiehen suudelma, sitä sydämen ja mustelma. Mut ei voida sitä tehossa, se kun tuntuu koko kehossa. Ennen kuin meidän talkotanssia koostuu paikalta, niin me pidettiin viikko takaperin Helsingissä kenraaliharjoitukset. Täällä vasta lähdettiin tositoimiin. Tulomatkalla kävin yhdellä huoltoasemalla tankilla, niin mä löysin sieltä tämmöisiä ihania sukkia, missä luki, että supersankarin sukat ja jotakin lakritsaa, missä luki huipputyypille. Ja tässä on niinku Vesalle ja Mikalalle. Jakakaa keskenään ja katsokaa mikä koko menee kummalle. Minusta ne on niinku huipputyyppejä. Tämmöisen elinkeinon sisältä nousee ihmisiä tankotanssiin. Ja mä olen Vesa luokse mennyt marraskuussa Saarenkylän tansseissa. 5 minuuttia ennen kuin tanssit alkoi, mä näin Vesaa siellä ja hyökkään kiippuun. Oi ihana kun näin sinut, mulla on sulle asiaa. Minä olen etsimässä miestä. Minulla on 3 kärjestä listaa, sinä olet siinä ykkösenä. Aamuista mietin, voi luetata minun keskustelun aloituksia. Ja sitten vasta kerron, että minkälaiseen käyttötarkoitukseen minä etsin tämmöistä miestä. Ja sanon, että voit vastata sitten, että A, kyllä, B, ei, tai C, harkitsen. Vastaa C, harkitse edes. Mutta hän sanoo, ei tuollaisesta tarjouksesta voi kieltäytyä. Sitten kun hänen 20 poika sai kuulla, mihin isi on ryhtynyt, niin se kysyi multa, että miten kuitenkin olet voinut saada minun isin ylipuhuttua tommoseen? Sitten mä kysyin sitä Vesaltakin suoraan, että miten mä sain sut ylipuhuttua? Hän vastasi, jokaisen miehen sisimmässä asuu pieni Jorma Uotinen. Ja sitten mä haluan vielä sanoa semmoisen asian, että maailmassa usein sanotaan, että ei kellekään ihmiselle anneta enempää, kun se pystyy kestämään jotakin ongelmia. Ei se ole totta. Jos se olisi totta, niin mielisairaalat olisi tyhjiä, alkojonossa ei olisi yhtään asiakkaita, kukaan ei ostaisi kaljaa, huumediilerit jäisi työttömiksi eikä kukaan tekisi itsemurhia. Ihmisillä annetaan usein semmoisia kauheita asioita, mitä se ei pysty kestämään ja kaikki ei nouse sieltä. Mä olen käynyt itse läpi elämässäni todella monta helvettiä ja äärettömiä traumakokemuksia. Ja olen meinannut sortua ja murtua ja romahtaa niiden alle. Mutta mun elämässä tuntuu, että niin aina tulee ihan ihmeellisiä niin enkeli-ihmisiä, jotka osoittaa mua kohtaan ihan käsittämättömän suurta hyvyyttä. Ja niin kuin se lakimies Porkkana, joka teki sen jännän jutun sen Markon käskyn jälkeen, sanoi mulle aikoinaan, että Riitta, sinä olet ihminen,
joka olet kuin pingispallo tai verkon koho. Että aina sinua koittaa painaa veden pinnan alle ja hukuttaa, mutta sinä vain pulpahdat sieltä ylös ja sinut on vaan luotu sellaiseksi. Mutta ei mua pelkästään luotu semmoiseksi, vaan mä oon saanut kohdata elämässäni äärettömän määrän valtavan hyviä ihmisiä. Ja täälläkin on paikalla niitä, jotka on tarjonneet mulle yöpaikkaa, turvapaikkaa, kun mä olen painanut vainoa. Ja täällä on niitä, jotka on tehneet mulle ihan älyttömän hyviä tekoja. Ja mä haluan kiittää jokaista niistä. Ja sanon vielä semmoisen asian, että silloin kun me tehdään toiselle jotakin pahaa, henkisesti, fyysisesti, seksuaalisesti, niin ei se ole se hetki, jolloin sattuu sieluun tai ruumiiseen, vaan sillä voi tuhota koko ihmisen koko loppuelämän, sen parisuhteet, sen vanhemmuuden. Mutta myös jos me tehdään jotakin hyvää toiselle, vaikka kuinka pienen teon, vaikka Leena Holk laittaa mulle viestin, että tuoreita sämpylöitä olisi muonissa tuu syömään, ja mä asun 300 kilometrin päässä, niin se saattaa tulla semmoiseen elämäntilanteeseen, että se voi pelastaa niin kuin kaiken. Se voi pitää ihmisen hengissä silloin, kun se on justiin ajamassa rekkaa päin. Että jos me tehdään toisillemme hyvää, me ei voida koskaan tietää, mihin elämäntilanteeseen se osuu ja mikä merkitys sillä on sen ihmisen loppuelämälle. Ja mä haluan kiittää kaikkia, jotka on tehnyt mulle hyvää. Ja sitten vielä. Mä olen tanssinut elämässäni paljon ja mä haen aina kaikki viimeisten nurkkapöytienkin ujomatkin miehet tanssilattialle. Sitten moni niissä sanoo, että en ole tanssinut koskaan. En ole tanssinut 20 vuoteen. En ole tanssinut koronan jälkeen. En ole hyvä tanssimaan. En voi tulla. Niin mulla on tapa sanoa, että tanssimisessa on vain 2 tärkeää asiaa. No mitkä? Ensimmäinen on liike. Toinen on se, että kummankaan varpaat ei murru. Jos 2 ihmistä on tanssinut musiikin mukaan, liikkunut musiikin mukaan, eikä varpaat ole murtunut, kaikki on mennyt täydellisesti. No sinä olet ihan hoo. Mä niinhän minä olenkin. Mut sit mä saan ne ylipuhuttua ne miehet tanssimaan. Ja tänä iltana, tänä päivänä, nyt mä en pyydäkään miehiä tanssimaan, Vesan tietenkin täytyy. Vesa on poikkeus. Nyt mä pyydän kaikki paikalle naiset ja tytöt nousee seisomaan. Olkaa hyvä, nouskaa seisomaan. Miehetkin saa nousta, jos haluaa, mutta teidän on pakko tällä kertaa. Ja sitten meille soi kappale Tytöt tahtoo pitää hauskaa. Ja nyt kaikkien naisten ja tyttöjen tehtävä on liikkua musiikin mukaan kenenkään varpaita murtamatta. See
kiitoksia teille kaikille, teille oikein paljon. Ja Riitta, minä mietin, että kun sulla on elämässä oikeastaan kaikkea mahdollista, niin minun mielestä tämä. Joulutorttuja, siellä on juhlajuomia ja sitten ravintola Valdemarissa on 3 eteenpäin varattu 3 pöytää Jokirannasta nimellä Villi ja Vapaa, että kaikki, jotka haluavat lähteä sinne jatkaa juttua, niin lähdetään. Tämä kirjasto sulki ovensa 3 ja täältä pitää 3 olla ulkona, mutta sitä ennen syökää hirveästi. Tuolla on kirjoja tarjolla ja tämä partiopukuinen mies, tuolla kun kuvaa, on Jouko Kössi. Hän on se, joka vuonna 1980, kun olin 14, soitti mulle ja kysyi, että voisiko tulla meidän poikalippukuntaan partiojohtajaksi. Ja näin musta tuli poikapartion se ainoa tyttö. Ja jos Jouko sitä puhelinsoittoa ei soittanut, niin en usko, että olisin kyennyt lähteä sinne poromaailmaan ensimmäisenä ja ainoana naisena. Mä olin elänyt siihen saakka niin kauan niiden partion poikien kanssa, että se mahdollisti mulle paljon hienoja asioita ja Joukon ystävyys on säilynyt sieltä saakka mun elämässä. Ja hän on oikeasti mun kirjanpitäjä nykyisin, hän on ekonomitaustainen, niin häntä saa ostaa niitä kirjoja, hän kirjoittaa käteiskuittia tai paikkisiirtokuittia, mä kirjoitan vain omistuskirjoituksia. Mutta mä kiitän ihan valtavasti jokaista, joka tuli tänne. Tämä oli mulle iso hetki, koska tämän kirjan tekemiseen oli vain 5 vuotta aikaa. Ja musta tuntuu, että niin aivot menee hyytelöksi tai ne savua tai ne sammuu. Mutta mä sain sen tehtyä ja sitten mä löysin niin ihania ihmisiä rakentaa tämän julkaisujuhlan palapeli tänne. Ja haluan kiittää teitä kaikkia siitä ja menkää syömään ja juomaan ja tulkaa Valdemarin 3 jälkeen. Kiitoksia. On juossut tuo valokuvaaja Joukon kanssa samassa Jukola-joukkoissa Rovaniemen Jukolan. Meillä oli Jukola-joukkoja siellä Jokikylän pojilla ollut monta vuotta. Ja sitten saatiin Leena sinne tuuraamaan, kun ne pojat etelässä sairausjoukkoissa jalkansa. Mutta kiitoksia. Minä koitan mennä läpi harmaiden kivien tai hyppiä niiden yli. Ja lähtekää syömään ja juomaan ja tulkaa halaamaan ja tulkaa Valdemariin. Koittakaa tehdä hyviä asioita toisillenne, että muutkin pysyisi hengissä kuin minä. Kiitoksia.